Mitä ihmeen kysymyksiä täällä on? Mikä haastattelu tää? Se on päällä. Se on sillä selvä. Mä selostan. Mä vaan mietin, miten. Ehkä mun ei kannata miettiä. Ehkä se on se pointti. Mä en myöskään tiedä, miten mä istun tosta saakelin tuolilla. Morjes kaikki. Rauski tässä. Mulla on ollut viime aikoina tosi vaikeeta tehdä asioita. Lähinnä tämän oikean silmän takia. Mulla oli 3 viikkoa sitten se silmäleikkaus, laserleikkaus, lasikleikkaus. Tarkoitus oli tehdä saada parempi näkö, ei niinkään ulkonäkö, mut yleisesti vaan näkö. Mulla on nyt jälki tää oikea silmä sen verran sumee, että sen kanssa ei oikein pysty vörkkäämään. Vasen näkee tosi hyvin. Et se ongelma ehkä tulee siinä, että koska niin kun ne silmät näkee niin eri tasaisesti, niin mä en oikein vielä tottunut siihen. Ja se on vähän välillä vähän sellainen disorienting. Mut joka tapauksessa mä ajattelin, että jonkunlaisen video haluaisin kuitenkin tehdä. Ja idea tuli yhdestä TikTokista. Ja muistaakseni sen jutun nimi on Headphone Challenge. Te olette kysynyt tosi paljon kaikkia kysymyksiä kautta aikojen. Ja, tänään mä vastailen niihin, mut en kyllä kovin tehokkaasti. Eli nämä on kysymyksiä, mitä nyt vaan on tullut mieleen ja mitä on netissä löytynyt. Ja headphone challenge on se, että mä pistän tästä kuulokkeet päähän ja en kuule mitään, kun videota avustava tekijä täällä Julia niin kysyy niitä minulta. Ja sitten mä koitan vastata niihin parhaimman kykyni mukaan. Tää pauhaa musiikki täysillä. Nää on siis periaatteessa niin kovalla, että mä en edes kuule omia ajatuksia, niin mulla on sellaiset JBL-kuulokkeet. Että nauraa. Me voidaan periaatteessa lähteä tästä tekemään, että olkaapa hyvät. Ensimmäinen kysymys. Mistä nimi Rauski tulee? Suomessa. Minkä ikäinen oot? 33. Oho. Mä olin liian hyvä lukee huulia. Onko sulla auto ja jos on, minkälainen? Ei oo potkulautailua meneillään tällä hetkellä. Mikä on ärsyttävin asia striimaamisessa? No meiltä löytyy tommonen traakkipuu ja en mä tiedä noita peikonlehtiä. Mikä on sun lempimeemi? Siis... en mä tiedä miten ne mitat menee, mutta tää on niinku 32 pitkä. Farkut? Mitä? Kuka on sun idoli? Henry Cavill. Nää oli helppo. Jos sulla olisi 3 toivetta, mitä sä toivoisit? En mä tiedä, maailman rauha olisi ihan kiva. Raha vai rakkaus? Mitä? Kysy vielä kerran. Kumpi? Raha vai rakkaus? Eiks tutit oo kumia? Mitä? Häh? Metallitutti? Mitä? Okei. Seuraava kysymys. Oliks toi kysymys? Ei. Tyhmin asia, mitä oot tehnyt. Kyllä, perjantai pitää ottaa. Kuka on sun lempistriimaaja? Ei mun mielestä näitä seiniä tarvi maalaa. Mikä sotilasarvo sulla oli armeijassa? Pienen mä halusin olla poliisi. Mitä yleensä tilaat baarissa? Pahtopaisti. Jos sut näkee vaikka kaupassa, niin voiko tulla ottaa kuvan vai käytkö kaupassa? Mä käyn kaupassa. Tää oli liian helppo. Se oli liian pitkä. Mä näin heti, mitä se on kysymässä. Mut ihan rehellisesti sanottuna, saa tulla ottaa kuvaa ja mieluummin silleen, että moikka Oksa Rauski ja keskustelee siitä asiasta, kun se, että sit koittaa jostain salaa, jostain tuotehyllyjen takaa tai kulman takaa ottaa, että se on mun mielestä aika gringelis. Miksi teet niin harvoin videoita? Prismasta? Milloin teet lisää kokkausvideoita? Yleensä aamulla ja illalla. Kaadu! Mikä on sun pet peeve? Sadepilvi? Jos sulla olisi supervoima, mikä se olisi? Näkymättömyys. Miksi oikein? Jos voisit olla mikä tahansa, mikä olisit? Merirosvo. Tärkein oppi, minkä oot oppinut elämässä? Pituushyppy? Mitä tekisit nyt, jos voittaisit lotossa? En mä tiedä, musta tuntuu, mä voisin vetää niitä kaikkia turpaa. Mikä on sun lempiruoka?
Nokko. Sponsored by Nokko. Mikä on kauheinta, mitä kukaan on sanonut sinulle? Mä tiedän, joku näin iso. Mikä on sun lempihaju? Ryhmähau. Jos pyrkisit presidentiksi, mikä olisi sun kampanjaiskulause? En mä tiedä, joku sidukka. Mikä on sun unelma elämässä? Kahvi. Miten Pipa voi? Kaksi halia ja kolme suhkoa. Näytti siltä, että sä kysyt, mitä mä voitin, niin kuin sinä. Mitä mä voitin? Milloin tulee uusi shotti car driving? Mulla on reppu. Mulla on reppu. Ja kypärä. Mikä oli sun lempinimi pienenä? Rotta. Ei ole niinku mitään haju, mihin nämä kysymykset viittaa missä vai? Oliko sulla pehmolelua pienenä? Minkälainen? Varmaan jotain vodkaa ja spraittia ja... Se on ihan hyvä alku. Mitkä luulet, että tulee olemaan sinun viimeiset sanasi? Kyllä mulla on vatta sekaisin kaikista niistä. Mitä? Orta, kysy multa sen uudestaan. Musta on... Mä saan tän nyt. Mitkä luulet, että tulee olemaan sun viimeiset sanasi? En mä tiedä. Rantaloma. Älä nyt. Kun käyt kaupassa, mitä otat aina mukaan? En mä sun yliaja. Mikä on hirvein nimi, minkä lapselle voi antaa? Hattara. Mikä on toisessa ihmisessä red flagi? Minkälainen olisit siinä, missä ei ole väliä? En mä tiedä, mä olin kaikilla tasoilla paitsi fyysisellä susi tai jotain. On se meemi. Minkälainen on elokuva, jonka voisit katsoa uudestaan ja uudestaan? Mitä? Minkälainen olisi se käytävä, mitä pitkin sä tulet koulusta? Suora! Mahdollisimman ei-mutkainen. Mikä ruoka on hyvää, mutta se sattuu syödä? Mikä on hyvä ominaisuus, kun tulee nussii sua? Pinpi? Kysypäs toisen kerran vielä. Mikä ruoka on hyvää, mutta sitä sattuu syödä? Mikä oli koulus hyvää, mutta sä et nyt tykkää? Mikä on kallein asia, minkä olet ostanut? Lohi. Mikä on mielenkiintoisin asia ihmiskunnassa? Mikä sun nimi olisi, jos sä tulisit raskaaksi? Se olisi Julia. Olipa outo kysymys. Mikä oli tosi siistii pienenä, mut ei ole enää? Mikä on tutti, minkä vuoksi elää tai ei elää? Sininen? Muovi. Muovitutti. Jos voisit valita yhden eläimen, joka osaisi puhua, mikä se olisi? Jos mun pitäisi valita kylmällä kelillä pulkka, mikä se olisi? Sininen? Muovi? Jos voisit matkustaa ihan minne vaan, minne matkustaisit? Kotiin. Mikä on sun lempibiisi? Sininen? Muovi? Mitä sä kuulet koko ajan? Mikä on sun lempitelakka? Tai jotain tällaista. Mä olin niinku telakalla töissä jossain satamassa, mutta en minä tiedä. En minä noista hömpötyksistä tiiä. Lempityökalu. Mun omani. Lempikalu. Sininen? Mikä oli paras asia, mitä tänään tapahtui sinulle? En mä tiedä, siis ihan toi lähikebula. Mikä on sun lempiasia kokata? Oota, mikä on mun lempi, mikä? Lempiasia kokata. Axolotli? No! Oletko koskaan kolaroinut? Mä en kattonut sitä, sori. Oletko koskaan kolaroinut autolla? En oo hukuttanut koskaan ketään. Allegedly. Mikä on ällöttävin asia, mitä oot syönyt? Sinä. Mikä on jännittävin asia, mikä on sun elämässä tapahtunut? Mikä sekin se? Kauhee!
Mikä on paras iskurepliikki? Kivipaperisakset. Nice. Mikä on ollut sun lempityöpaikka? Saan mä esittää vastakysymyksen. Mikä helvetti on sukkamehupaikka? Mikä on sun lempisukkamehupaikka? Likapyykki? Jos sulla olisi ravintola, minkä niminen se olisi? Jos mulla olisi rasvatut elimet, missä ne ois? Mikä on ollut sun oudoin ihastus? Joku labella. Mikä on sun go-to kasinopeli? Kroksit. Mikä on sun lempijuhlapäivä? Perjantai. Mikä tuo sulle onnea? Mennään vaan yhdellä. Mikä on sun lempielektroniikka? Pommisuoja. Jos voisit viettää yhden päivän jonkun kanssa, kuka se olisi? Mies. Kiitos todella paljon haastattelusta. Tämä on ollut omituisinta aikaa elämästäni. Kiitos myös sulle katsoja. Toivottavasti tämä oli yhtä hauskaa seurattavaa kuin mitä tätä oli tehdä. Kiitos sulle todella paljon, että katsoit video. Kiitos seurastasi täällä tänään. Oikein hyvää kesän alkua minulta ja Quackboylta. Väärä. Minulta ja Quackboylta. Ja toivottavasti nähdään seuraavalla videolla. Moikka!